Oppitunti 1. Turvallisuusasiat. Hei, annatsin majoitusta matkallemme ja huomasin, että joissakin paikoissa on ympärivuorokautinen turvallisuus. Hei John, tämä kuulostaa vakuuttavalta. 24/7 turvallisuus voi todella parantaa turvallisuutta, etenkin tuntemattomilla alueilla. Tähdäksmällinen. Se antaa mielen tauhan tietää, että omaisuutesi ovat turvassa. Oletko koskaan yöpynyt paikassa, jossa on tällaisia ominaisuuksia? Kyllä, minulla on. Se oli hieno kokemus. Tunsin oloni paljon turvallisemmaksi jättäessäni laukkuni valvomatta kaupunkiin tutustuessani. Se on suuri etu. Olen usein huolissani matkatavaroistani hotelleissa. Jatkuvan valvonnan tietäminen on valtava ero. Täysin. Lisäksi se voi estää mahdolliset varkaudet, mikä on aina huolenaihe matkoilla. On hienoa, että sinulla on ylimääräinen suojakerros. Mielestäni on myös tärkeää lukea arvosteluja turvatoimista. Muiden vieraiden kuuleminen voi tarjota arvokkaita oivalluksia. Hieno pointti. Arvostelut voivat korostaa, onko turvallisuus tehokasta ja miltä vieraista tuntui oleskelunsa aikana. Löysitkö hyviä vaihtoehtoja? Kyllä, löysin pari hotellia, joiden turvaominaisuudet ovat saaneet erinomaiset arvostelut, ja niissä on myös tallelokerot huoneissa. Se on täydellinen. Turvallinen arvoesineille on välttämätöntä. On hienoa tietää, että voit turvata tärkeät tavarasi. Ehdottomasti. Arvostan myös paikkoja, joissa kiinteistön ympärillä on hyvä valaistus. Se tekee illalla kävelemisestä turvallisempaa. Varmasti. Riittävä valaistus on turvallisuuden kannalta tärkeää. Kyse on viihtyisän ympäristön luomisesta vieraille. Täsmällinen. Mielestäni turvallisuus on yksi niistä näkökohdista, jotka voivat todella parantaa matkakokemusta. Sen avulla voit nauttia matkastasi ilman jatkuvaa huolta. Oppitunti 2. Lemmikkieläinten paratiisi. Hei Anna, ajattelin hankkia lähiaikoina lemmikin. Olen miettinyt, mitä minun pitäisi ostaa. Hei John, se on jännittävää. Lemmikit voivat tuoda niin paljon iloa elämäämme. Oletko päättänyt millaisen lemmikin haluat? Minä kallistun koiran puoleen, mutta pidän myös kissoista. Se on vaikea päätös. Mitä mieltä olette? Molemmat loistavia vaihtoehtoja. Koirat ovat erittäin uskollisia ja leikkisä, kun taas kissat voivat olla itsenäisempiä. Se riippuu todellakin elämäntavan. Se on totta. Minulla on kiireinen aikataulu, joten ehkä kissasta olisi helpompi hoitaa, mutta koiria on niin hauska lähteä kävelylle. Täsmälleen. Jos haluat koiran, voit harkita rotuja, jotka sopeutuvat paremmin kiireiseen elämään. Jotkut ovat täysin tyytyväisiä lyhyempiin kävelyihin. Hyvä idea. Täytyy myös miettiä tarvikkeita. Tiedän, että tarvitsen ruokaa, mutta mitä muuta tarvitsen koiralle tai kissalle? Koirille tarvitset kauluksen, talutushihnan ja joitain leluja. Kissat tarvitsevat myös raapimispuun ja hiekkalaatikon. Olen kuullut, että on erikoislikkeitä, joissa on kaikkia lemmikkieläimille. Tiedätkö hyviä paikkoja? Kyllä, lähellä on upea lemmikkikauppa. Heillä on laaja valikoima kissan ja koiran ruokaa sekä leluja molemmille. Se kuulostaa täydelliseltä. Haluan varmistaa, että saan lemmikilleni laadukasta ruokaa. Olen kuullut, että sillä on suuri merkitys heidän terveyteensä. Täysin. Hyvä ravinto on välttämätöntä.
Eläinkaupan henkilökunta voi myös antaa suosituksia lemmikin iän ja rodun perusteella. Se on hyödyllistä tietää. Ehdottomasti kysyn neuvoa. Haluan varmistaa, että olen hyvin valmistautunut ennen kuin tuon lemmikin kotiin. Se on hieno lähestymistapa. On tärkeää luoda turvallinen ja mukava ympäristö uudelle karvaiselle ystävällesi. Täräsmällinen. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan tämän matkan. Lemmikin omistaminen tulee olemaan upea lisä elämääni. Oppitunti 3. Lemmikkieläinten ostokset. Huomenta, Anna. Mietin vain kaikkia tarvikkeita, joita tarvitsen lemmikille. Mitä minun pitäisi mielestäsi hankkia? Hei John, tämä on hieno aihe. Jos hankit koiran tai kissan, tarvitset niin monia asioita. Tiedän. Olen kuullut, että koiraa varten tarvitsen ruokaa, kauluksen ja leluja. Entä kissat? Kissoille tarvitset myös ruokaa, raapimispuun ja hiekkalaatikon. Lemmikkikaupoissa on monia vaihtoehtoja. Tuossa on järkeä. Haluan varmistaa, että saan oikean ruoan valitsemalleni lemmikille. Ehdottomasti. Löydät erilaisia kissan ja koiran ruokia niiden iän ja ruokavalion tarpeiden mukaan. Haluan myös hauskoja leluja. Millaisia leluja suosittelette koirille ja kissoille? Vaihtoehtoja on niin monia. Koirat rakastavat puruleluja, kun taas kissat höyhensauvoja ja palloja. Interaktiiviset lelut voivat viihdyttää heitä tuntikausia. Noi kuulostaa hauskoilta. Etsin leluja, jotka virkistävät heidän mieltään ja pitävät heidät aktiivisina. Se on fiksu liike. On tärkeää pitää lemmikit mukana, varsinkin jos olet kiireinen. Se auttaa heitä pysymään onnellisina ja terveinä. Ymmärrän, kuinka tärkeää se olisi. Teen listan kaikesta, mitä tarvitsen ennen kuin lähden ostoksille. Hieno idea. Valmistautuminen varmistaa, että sinulla on kaikki valmiina uutta lemmikkiäsi varten. Olen innoissani puolestasi. Kiitos Anna. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan tämän seikkailun ja tarjoamaan rakastavan kodin tulevalle lemmikilleni. Oppitunti 4. Yllätysjuhlien suunnittelu. Hei Anna, olen todella innoissani. Järjestämme Sarahin syntymäpäivänä yllätysjuhlat läheisten ystävien kanssa. Hei John, kuulostaa upealta. Yllätysjuhlien suunnittelu voi olla niin hauskaa. Mitä sinulla on mielessä? Ajattelemme sen järjestämistä luonani. Sisustan olohuoneen ja valmistan välipaloja. Hieno idea. Koristeet luovat todella tunnelmaa. Onko sinulla jokin teema mielessä? Ajattelin värikästä teemaa ilmapallojen ja serpentiinien kanssa. Siitä tulee juhlama. Rakastan sitä. Voit myös luoda valokuvakoppialueen hauskoja kuvia varten. Se on aina hitti juhlissa. Se on loistava ehdotus. Laitan taustan ja rekvisiitta. Entä ruoka? Sormenruuat sopivat täydellisesti juhliin. Voisit valmistaa minivoileipiä, kasvislautasia ja ehkä joitain kuppikakkuja. Kuppikakut ovat pakollisia. Tilaan myös kakun. Pitäisikö meidänkin mielestäsi juoda? Täysin. Sekoitusvirvoitusjuomia ja ehkä punssi olisi hienoa. Älä unohda olla saatavilla myös vettä.
Hyvä pointti. Pidän sen yksinkertaisena. Oletko miettinyt, kuinka saamme Sarahin juhliin pilaamatta yllätystä? Kyllä. Voimme pyytää häntä tulemaan rentoon hangoutiin. Pidän hänet kiireisenä, kun kaikki asettuvat. Täydellinen. Varmistan, että kaikki saapuvat ennen kuin hän saapuu tänne. Tästä tulee niin hauskaa. Se todellakin tulee olemaan. Hänen reaktionsa näkeminen, kun hän kävelee sisään, on korvaamatonta. Tehdään siitä hänelle ikimuistoinen päivä. Samaa mieltä. Odotan sitä todella innolla. Siitä tulee upea juhla. Oppitunti 5. Oppiminen herra Parkerin kanssa. Hei Anna, kuulin, että herra Parker opettaa lapsille kirjaimia todella hauskalla tavalla. Hei John, kyllä. Hänellä on ainutlaatuinen lähestymistapa, joka tekee oppimisesta nautinnollista jokaiselle lapselle. Se on hienoa kuulla. Kuinka hän pitää heidän huomionsa? Hän käyttää aakkosiin liittyviä lauluja ja pelejä. Lapset rakastavat laulaa mukana ja osallistua toimintaan. Kuulostaa tehokkaalta. Lasten sitouttaminen musiikin ja leikin kautta voi todella auttaa heitä muistamaan paremmin. Täsmälleen. Hän myös rohkaisee heitä huutamaan takaisin kirjeitä, kun hän kysyy, mikä tekee siitä interaktiivista. Se on näppärä tekniikka. Se auttaa vahvistamaan heidän oppimistaan ja pitämään heidät aktiivisina. Kyllä, ja Mr. Parker käyttää usein tarinankerrontaa, joka valloittaa heidän mielikuvituksensa kirjaimia opettaessaan. Takastaan sitä. Tarinat voivat tehdä oppitunneista paljon läheisempiä ja mieleenpainuvampia lapsille. Ehdottomasti. On hienoa nähdä, kuinka innoissaan he saavat, kun he tunnistavat kirjaimia suosikkitarinoistaan. Se on loistava tapa rakentaa heidän luottamustaan. Auttaako tämä menetelmä mielestäsi heidän yleistä oppimistaan? Täysin. Se luo vahvan perustan lukemiselle ja kirjoittamiselle. Lisäksi lapset nauttivat luokkaan tulemisesta. Se on tärkeintä. Positiivinen oppimisympäristö voi vaikuttaa nuoriin oppijoihin. Varmasti. Mielestäni useamman opettajan pitäisi ottaa käyttöön luovia menetelmiä, kuten Mr. Parkerin menetelmiä, inspiroidakseen opiskelijoita. En voisi olla enempää samaa mieltä. Kyse on siitä, että oppimisesta tulee hauskaa ja kiinnostavaa kaikille. Oppitunti 6. Alkoholin vaikutus. Hei Anna, olen lukenut alkoholin vaikutuksista ihmisten käyttäytymiseen. Se on kiehtovaa, mutta myös huolestuttavaa. Hei John, se todella on. Jotkut ihmiset tulevat aggressiivisiksi tai masentuneiksi juessaan. Oletko huomannut sen? Kyllä, minulla on. On mielenkiintoista, kuinka alkoholi voi muuttaa ihmisen mielialaa niin radikaalisti. Mistä luulet sen johtuvan? Luulen, että sillä on paljon tekemistä sen kanssa, kuinka alkoholi vaikuttaa aivoihin. Se voi vähentää estoja ja saada ihmiset toimimaan enemmän kuin tavallisesti. Tuossa on järkeä. Olen nähnyt ystävien muuttuvan liian tunteelliseksi tai jopa vihamielisiksi muutaman juoman jälkeen. Se on yllättävää nähdä. Täysin. Se on kuin kytki kääntyy. Jotkut ihmiset saattavat tuntea olonsa onnelliseksi aluksi, mutta sitten se voi muuttua vihaksi tai suruksi melko nopeasti. Täsmälleen. Olen myös lukenut, että alkoholi voi vahvistaa olemassa olevia tunteita tehden hyvän mielen paremmaksi ja huonoksi.
Se on totta. On tärkeää olla tietoinen siitä, miten alkoholi voi vaikuttaa tunteisiin. Jotkut ihmiset eivät ehkä edes ymmärrä, kuinka se vaikuttaa heihin. Mielestäni alkoholin vaikutuksista kertominen on tärkeää erityisesti nuorille, jotka ovat vasta aloittamassa juomista. Ehdottomasti. Seurausten ymmärtäminen voi auttaa heitä tekemään parempia valintoja. Kyse on kohtuullisuudesta ja tietoisuudesta. Varmasti. Olen myös kuullut, että jotkut ihmiset muuttuvat aggressiivisiksi juessaan, mikä voi johtaa vakaviin ongelmiin. Kyllä, se on vakava huolenaihe. Alkoholiin liittyvällä väkivallalla voi olla tuhoisia vaikutuksia yksilöihin ja yhteisöihin. Se on monimutkainen ongelma. Uskon, että avoimet keskustelut näistä vaikutuksista voivat johtaa parempaan ymmärrykseen ja ennaltaehkäisyyn. Olen samaa mieltä. Siitä puhuminen voi auttaa vähentämään leimautumista ja rohkaista ihmisiä hakemaan apua, jos he kamppailevat alkoholin kanssa. Täsmälleen. Kyse on kannustavan ympäristön luomisesta, jossa ihmiset tuntevat olonsa turvalliseksi keskustellakseen kokemuksistaan. Oppitunti 7. Tarpeiden priorisointi. Huomenna Anna, mietin haasteita, joita perheet kohtaavat tänään. Kyllä se on vaikeaa monelle. Vanhemmilla on usein vaikeuksia ruokkia lapsiaan, varsinkin kun kustannukset kasvavat. Se on nyt sydäntä särkevää. Jotkut ihmiset kiistelevät budjettiprioriteeteista, ja näyttää siltä, että olennaiset tarpeet jätetään huomiotta. Oikein. Miksi esimerkiksi rahoittaa verohelpotuksia miljonäärille sen sijaan, että investoitaisiin julkiseen koulutukseen? Täsmälleen. On ratkaisevan tärkeää investoida tulevaisuuteen, ei vain sotilaallisiin projekteihin tai yritysten etuihin. Samaa mieltä. Vahvan yhteisön rakentamisen pitäisi olla prioriteettimme. Terveet lapset ovat menestyvän yhteiskunnan perusta. Kyse on tarpeiden ja resurssien tasapainottamisesta, eikö niin? Meidän on löydettävä tapoja tukea perheitä suoraan. Kyllä. Ruoka-apua ja koulutustukea tarjoavat ohjelmat voivat vaikuttaa valtavasti. Ja entä terveydenhuolto? Monilla perheillä on myös vaikeuksia saada lääkehoitoon varaa. Täysin. Kohtuuhintaisen terveydenhuollon saatavuus on yleisen hyvinvoinnin kannalta välttämätöntä. Näyttää siltä, että tarvitaan laajempaa keskustelua siitä, kuinka jaamme resurssejamme. Ehdottomasti. Meidän tulisi keskittyä ratkaisuihin, jotka auttavat kaikkia menestymään, ei vain harvoja valittuja. On innostavaa pohtia, mitä voisimme saavuttaa, jos asettaisimme etusijalle kaikkien kansalaisten tarpeet. Oppitunti 8. Ruuanlaitto yhdessä. Hei Anna, olen ajatellut, että olisi hauskaa kokata aterioita yhdessä tänä viikonloppuna. Hei John, kuulostaa hyvältä idealta. Ruuanlaitto voi olla niin hauskaa, varsinkin ystävän kanssa. Täsmälleen. Lisäksi voimme kokeilla uusia reseptejä. Onko sinulla mielessäsi ruokia, joita haluaisit tehdä? Ajattelin tehdä itse tehtyä pastaa. Se on vähän prosessi, mutta se on niin palkitsevaa. Kotitekoinen pasta kuulostaa herkulliselta. Olen aina halunnut oppia tekemään sen tyhjästä. Se on helpompaa kuin uskotkaan. Tarvitsemme vain jauhoja, munia ja hieman suolaa. Muistan tuoda pastakoneeni. Hienoa. Kerään tuoreita aineksia, kuten tomaatteja ja basilikaa, hyvää kastiketta varten.
Voimme tehdä täydellisen aterian. Täydellinen. Tuoreet ainesosat tekevät kaiken eron. Tuon myös juustoa pastaa varten. Hyvä pointti. Juusto lisää niin paljon makua. Varmistan, että meillä on kaikki tarvitsemamme työkalut, kuten kaulin ja leikkuulauta. Kuulostaa suunnitelmalta. Sivulle kannattaa valmistaa myös yksinkertainen salaatti. Se täydentää pastaa hyvin. Se on upea idea. Tuore salaatti tasapainottaa ateriaa. Millaisesta pukeutumisesta pidät enemmän? Rakastan klassista vinaigrettea. Se on kevyt ja tuo salaattiin mukavan kirpeän maun. Vinaigrette se on. Otan oliiviöljyä ja etikkaa ostoksilleni. Tästä tulee niin hauska ruoanlaittoseikkailu. Täysin. En malta odottaa, että näen, millainen ateriamme onnistuu. On hienoa nauttia itse valmistamistamme herkullisista ruuista. Varmasti. Yhdessä ruoanlaitto ei ole vain hauskaa, vaan myös loistava tapa yhdistää ja jakaa ideoita. Oppitunti 9. Rantamuistoja. Hei Anna, muistatko matkamme Lahdelle? Kävelimme monta kertaa rannalla ja poimimme kiviä ja höyheniä. Hei John, tietysti. Ne olivat niin upeita hetkiä. Ranta on aina niin rauhoittava ja kaunis. Rakastin sitä, kuinka tutkimme rantaviivaa keräten mielenkiintoisia asioita. Jokaisella kivillä oli ainutlaatuinen väri ja muoto. Täysin. Ja löytämämme höyhenet olivat niin herkkiä. Muistan löytäneeni kauniin sinisen. Kyllä, luonnolla on niin paljon tarjottavaa. On hämmästyttävää, kuinka jokainen kävely paljastaa jotain uutta ja erityistä. Olen samaa mieltä. Se on kuin aarteenetsintä joka kerta. Oletko koskaan löytänyt jotain erityisen mieleenpainuvaa? Löysin kerran pienen palan merilasia. Se oli sileä ja siinä oli ihanan vihreä väri. Minulla on se vielä kotona. Se on niin kiva muisto. Rakastan kuinka nuo pienet löydöt voivat muistuttaa meitä seikkailuistamme. Täsmälleen. Ne muistot ovat arvokkaita. Mielestäni meidän pitäisi pian suunnitella uusi matka rannalle. Se kuulostaa hienolta. Voimme tutkia uusia alueita ja nähdä, mitä voimme löytää tällä kertaa. Kyllä. Odotan innolla, mitä aarteita meitä odottaa. Lisäksi on mukava rentoutua taas veden äärellä. Varmasti. Voimme tuoda piknikin ja nauttia päivästä. Se on täydellinen tapa rentoutua ja tarttua. Ehdottomasti. En malta odottaa seuraavaa rantaseikkailuamme. Siitä tulee toinen upea muisto lisättäväksi kokoelmaamme. Oppitunti 10. Luova mielikuvitus. Hei Anna, oletko koskaan yrittänyt kirjoittaa omia tarinoitasi? Hei John, ei oikeastaan, mutta mielestäni se olisi hauskaa. Miksi kysyt? Ajattelin vain, kuinka paljon voisimme luoda, jos antaisimme mielikuvituksemme valloilleen. Voisin viettää koko päivän keksien fantasiamaailmoja. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Millaisia tarinoita yleensä kuvittelet? Joskus ajattelen seikkailuja lohikäärmeiden ja ritarien kanssa. Toisinaan kuvittelen futuristisia maailmoja lentävien autojen kanssa. Entä sinä?
Haluaisin mielelläni kirjoittaa maagisista metsistä, joissa eläimet voivat puhua. Se olisi kuin satu. Se on hieno idea. Päähenkilönä voisi olla puhuva kettu. Mikä olisi ketun nimi? Ehkä jotain Felixin kaltaista. Hän voisi lähteä matkalle löytääkseen piilotetun aarteen. Mukava. Ja hän saattoi tavata matkan varrella erilaisia olentoja, kuten viisaan pöllön tai äreän karhun. Kyllä, ja Se jokainen on heistä kaunis voisi käänne. antaa hänelle Tiedätkö, vihjeitä aarteen näiden löytämiseksi. tarinoiden kuvitteleminen ei Ehkä ole vain aarre ei hauskaa, ole kultaa, vaan myös vaan loistava jotain tapa parantaa merkityksellisempää, englannin kuten kielen ystävyys. taitoa. Totta. Se auttaa sanastoa, lauserakennetta ja jopa luovuutta. Lisäksi se ei ole koskaan tylsää. Täsmälleen. Entä jos viemme sitä pidemmälle? Voisimme kirjoittaa lyhyen tarinan yhdessä. Pidän siitä ajatuksesta. Aloitetaan Felix-ketusta ja hänen maagisesta metsästään. Kirjoitat ensimmäisen osan, ja minä jatkan. Muuten, tuntuuko koskaan siltä, että mielikuvituksesi kasvaa mitä enemmän käytät sitä? Ehdottomasti. Se on kuin lihas. Mitä enemmän harjoittelet, sitä vahvemmaksi se tulee. Se on niin totta. Jatketaan harjoittelua ja katsotaan, mitä uskomattomia tarinoita saamme aikaan. Oppitunti 11. Josemiteen tutkiminen. Huomenta, Anna. Oletko koskaan käynyt Yosemiten kansallispuistossa? Huomenta, John. Ei, en ole, mutta olen kuullut sen olevan henkeä salpaavaa. Oletko ollut siellä? Kyllä, kävin viime vuonna. Näkymät ovat uskomattomat. Vesiputoukset, vuoret ja jättimäiset sekvojat ovat unohtumattomia. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mikä on suosikkisi Yosemitessä? Pome ehdottomasti. Juuri tämä massiivinen graniittikupoli näyttää siltä kuin se olisi leikattu puoliksi. Nousu on kova, mutta sen arvoinen. Vau, en tiedä kestäisinkö kovan vaelluksen, mutta haluaisin nähdä sen. Onko aloittelijoille helpompia polkuja? Oi, ehdottomasti. Siellä on polku nimeltä Mirror Lake Lop. Se on tasainen ja tarjoaa upeat näkymät vedestä heijastuviin graniittikallioihin. Se kuulostaa täydelliseltä minulle. Entä villieläimet? Näitkö eläimiä? Kyllä, näin peuroja, oravia ja jopa mustan karhun turvalliselta etäisyydeltä. Se on kuin astuisi luontorokumenttiin. Musta karhu. Se on jännittävää, mutta myös hieman pelottavaa. Mitä sinun pitäisi tehdä, jos näet sellaisen? Pysy rauhallisena, älä juokse ja näytä itsesi isommalta. Suurimman osan ajasta he ovat vain uteliaita ja kävelevät pois. Hyvä tietää. Mitä muuta toimintaa voit harrastaa Yosemiten vaelluksen lisäksi? Voit mennä kalliokiipeilyyn, osallistua opastetuille kierroksille tai jopa katsella tähtiä yöllä. Taivas on siellä niin kirkas, että näet tuhansia tähtiä. Tähtien katselu kuulostaa taianomaiselta. En ole koskaan ennen nähnyt linnunrataa selvästi. Silloin Yosemite on täydellinen paikka sinulle. Tykkäisit siitä. Matkan suunnittelu sinne olisi unohtumaton. Oppitunti 12. Jännittäviä suunnitelmia. Hei Anna, onko sinulla jännittäviä suunnitelmia tulossa? Hei John, itse asiassa, kyllä. Aion käydä ruoanlaittokurssilla ensi viikolla.
Se on jännittävä suunnitelma. Millaista keittiötä aiot oppia? Italialainen. Olen aina halunnut tehdä tuorepastaa ja aitoa pizzaa. Se kuulostaa herkulliselta. Kotitekoinen pasta on paljon parempi kuin kaupasta ostettu. Tiedätkö kuinka pitkä luokka on? Se on 2 viikon kurssi. Opitaan uusi ruokalaji joka päivä. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan myös tiramisun tekemistä. Se on yksi suosikki jälkiruokistani. Aiotteko käyttää näitä taitoja illallisuulien järjestämiseen? Se on idea. Kun tunnen itseni varmaksi, kutsun muutaman ystävän kylään. Olet tietysti kutsuttu. Haluaisin sen. Teet kaikkiin vaikutuksen uusilla taidoillasi. Muuten, pitääkö omat ainekset tuoda tunnille? Ei, luokka tarjoaa kaiken. He jopa antavat sinun viedä kotiin mitä teet. Se on täydellinen. Pääset harjoittelemaan myös kotona. Onnea luokallesi. Se varmasti laajentaa näköalojasi. Kiitos, John. Entä sinä? Onko suunnitelmia lähitulevaisuudessa? Ajattelen valokuvaamisen opettelemista. Olen aina halunnut kuvata maisemia ja muotokuvia kuin ammattilainen. Se on niin luova harrastus. Oletko löytänyt kurssin tai mentorin? En vielä, mutta tutkin asiaa netistä. Haluan jotain, joka sopii aikatauluani ja on aloittelijaystävällinen. Se on fiksua. Kun aloitat, sinun on näytettävä minulle valokuvasi. Ehkä palkkaan sinut illallisjuhliini ruokakuvaukseen. Se on sopimus. Hallitetaan molemmat uudet taitomme ja luodaan jotain hämmästyttävää. Oppitunti 13. Lomasuunnitelmat. Huomenta, Anna. Oletko matkalla jonnekin jännittävään matkalaukun kanssa? Huomenta, John. Kyllä, lähden lomalle. Entä sinä? Ei, olen täällä jättämässä ystäväni rautatieasemalle. Minne olet menossa? Olen menossa vuorille viikoksi retkeilemään ja rentoutumaan. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Millä vuoristoalueella vierailet? Kalliovuoret. Olen kuullut, että näkymät ovat upeita ja ilma on niin raikas siellä. Kalliovuoret sopivat kriteereihisi täydellisesti. Asutko mökissä vai leirintäalueella? Vähän molempia. Vietän muutaman yön mökissä ja pari tähtien alla teltassa. Rohkea valinta. Varmista, että sinulla on hyvä makuupussi. Yöt voivat olla todella kylmiä vuorilla. Pakkasin lämpimän. Entä sinä? Pidätkö vuoristoseikkailuista? Olen, mutta en ole vielä käynyt Kalliovuorilla. Käyn yleensä kansallispuistoissa lähempänä kotia. Sinun pitäisi ehdottomasti käydä Kalliovuorilla joskus. Se on loistava tapa katkaista ja ladata. Lisään sen matkalistalleni. Muuten, oletko suunnitellut ateriasi vai kokkaatko ulkona? Vähän molempia. Otan mukaani valmiita aterioita ja kokeilen myös ruoanlaittoa nuotiolla. Se on seikkailun haluista. Älä unohda vaahtokarkkeja. Niiden paahtaminen tulella on parasta. Pakkasin kokonaisen laukun.
Kiitos ehdotuksesta. Jaan muutaman kuvan kanssasi, kun palaan. Odotan innolla heidän näkemistäni. Mahtavaa matkaa, Anna. Oppitunti 14. Varausten tekeminen. Hei Anna, kuulin, että suunnittelet suurta tapahtumaa. Miten se menee? Hei John, hyvin menee. Järjestän yllätysillallisen vanhempieni vuosipäiväksi. Se on niin harkittu ajatus. Oletko jo valinnut paikan? Kyllä, löysin viihtyisän italialaisen ravintolan, joka vastaa kriteereitäni täydellisesti. Hieno valinta. Miten siellä voi tehdä varauksen? He tekevät varauksia verkossa tai puhelimitse. Taidan soittaa vahvistaakseni yksityiskohdat. Älykäs liike. Näin voit kysyä istumajärjestelyistä ja mahdollisista erityistoiveista. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että meillä on yksityinen osasto ja ehkä joitain koristeita. Aiotteko sisällyttää elävää musiikkia tai diaesityksen perhekuvista? Ajattelen elävää musiikkia. Viulisti olisi täydellinen tunnelmaan. Se on loistava idea. Se tekee illasta unohtumattoman. Entä valikko? Työskentelen sen parissa. Haluaisin lisätä heidän suosikkiruokiaan ja mukautetun kakun jälkiruuaksi. Kuulostaa täydelliseltä. Käsitteletkö kakun itse vai tilaatko sen? Tilaan sen heidän suosikkileipomostaan. Toimitan sen ravintolaan. Se on vankka suunnitelma. Vanhempasi ovat niin liikuttuneita kaikesta ponnistelustasi. Toivon niin. On heidän 30-vuotispäivänsä, joten haluan kaiken olevan täydellistä. Suunnittelemallasi se tulee olemaan. Kerro minulle, jos tarvitset apua valmisteluissa. Oppitunti 15. Viikonloppusuunnitelmat. Huomenta, Anna. Onko sinulla suosituksia hauskoista asioista tänä viikonloppuna? Huomenta, John. Se kuulostaa jännittävältä. Mitä jos menisit keskustan taidemuseoon? Heillä on uusi näyttely. Se on hieno idea. Millainen näyttely on kyseessä? Se on sekoitus modernia ja klassista taidetta. Kuulin, että heillä on myös osio paikallisille taiteilijoille. Pidän siitä. On aina innostavaa nähdä, kuinka eri taiteen tyylit voivat kertoa tarinoita. Täsmälleen. Lisäksi heillä on sisällä kahvila, josta voimme nauttia kahvia tutustumisen jälkeen. Täydellinen. Mutta entä jos haluamme jotain aktiivisempaa? Onko ulkoilusuosituksia? Entä jos menisit kasvitieteelliseen puutarhaan? Tämä aika vuodesta on kaunista, ja he isännöivät kukkafestivaaleja. Se kuulostaa rentuuttavalta. En ole koskaan ennen käynyt kukkajuhlilla. Onko heillä siellä toimintaa? Kyllä, heillä on opastettuja kierroksia, kukka-asetelmapajoja ja jopa pieni markkina, josta voi ostaa kasveja. Se on täydellinen. Voisin käyttää joitain kasveja asuntoon. Nyt tuntuu vähän tyhjältä. Sitten se on ratkaistu. Käydään ensin kasvitieteellisessä puutarhassa, ja jos on aikaa, voimme poiketa taidemuseosta myöhemmin.